niin kuin mä tuossa aikaisempiin videoihin sanoin, niin mä teen yhden tämmösen nopean torstai-vlogin suomen kielelle. Ja mä tosin haluaisin nyt kyllä tietää senkin, että tää on tästä pelkä kokeilu, mä teen pari videoa, mä teen tämän lisäksi koitan tehdä yhden vähän pidemmän, mutta pääasiassa ei tuu oleen kauhean pitkiä nämäkään. Tää tosin tulee olemaan erittäin lyhyt, koska tää on nyt pääasiassa vaan se, että mä tosin teen, voisi sanoa yhden oikeastaan niinku vlogin. Eli kun mä tahan jotain ideoita, mitä mä puhuin nytkin, mitä mä en puhunut jo englanniksi, mä vittu mennään puhua nyt samaa asiaa kahteen kertaan, niin lähinnä jaksa. Joten tää on tämmönen erittäin lyhyt kertomus asiasta, ja mä pääasiassa rupeen edelleenkin tuun tekeen melko varmaan englannin kielellä vlogeja, joten joo. Tässä on pääasiassa nyt kaikki, mitä mä tuun tähän tekeen. Jos kiinnostaa, niin voi laittaa jotain kommenttia, mitä haluaa nähdä. Haluaako nähdä lisää näitä? Sitten ihan ideoita, mitä te haluatte nähdä vlogissa. Mutta tämä videon teko on tässä, joten kommentoikaa, mitä haluatte nähdä. Ja mä tuun tekemään heti, kun vaan mahdollista, niin suomen kielellä sen juuri niitä, mitä haluatte nähdä suomen kielellä. En rupee tekemään mitään lauluvideoita tai räppivideoita. En ainakaan rupee niinku mitään freestyle-räppiä vetään täällä, että tai laulaan, koska mun lauluääni on ensinnäkin persestä ja mun räppitaitoni on persestä, niin suoraan sanoen. Koska räppitaito on persestä olevan, mutta kuitenkin niin siinä paljon kuunneltavaa on. Tässä kommentoikaa ihmeessä, mitä haluatte nähdä. Mutta huomenna mahdollisesti tehdään jossain kohtaa ensi viikolla toisen, jos on siinä aika lailla, jos ei tule ketään kommentteja, joka haluaisi nähdä suomenkielisiä vlogia enemmän. Keltään semmoisia vlogia kommentteja.